Tervetuloa tänne jalkapallostadionille. Minulla on nenäpäivän kunniaksi, tietteks, tällainen uutinen. Jari Kuningas Littmanen palaa nimittäin Suomen jalkapallomaajoukkueeseen. Ja jep, jep, sieltä se Litti näköjään tuleekin. Ai, ai, ohan tää nyt Jari huippu. Joo, kiitos, on oikein. Oikein. Hieno olla teille takas kentällä. Kuule, pakko ihan kysyä sulta. Sä kun olet tommonen elävä legenda, niin vaikka kuule, onhan susta se patsaskin tehty sinne Lahden kisapuistoon. No joo, tietysti erittäin hienoa, että sai patsaan kisapuistoon, että nyt ei tarvi enää miten seistä siellä. Aivan, kuule, sähän olet pelannut vaikka missä joukkueessa uras aikana. Onko sulla mikään seuravaihto, tiedätkö, mikä on jäänyt niinku mieleen? Ota ihan rauhassa katso. Kyllä mulle jäi mieleen erittäin nopea siirto aikanaan Liverpoolista Ajaxiin. Tilanne se, että oli Liverpoolissa ottelun jälkeen lähdössä autolla ja kotiin. Ja valmentaja oli tulossa samalla kyydillä. Tuli auton viereen ja kysyi multa, että Ajax. Mä sanoin, että joo, ja seuraavana päivänä olin Ajax. Aika moista. Mut sit kuule sun ura, tänne HJK:hon se päättyi. No joo, tietysti oletin, että ura olisi jatkunut vielä pidempään. Sain sopimuspaperi, jossa luki Litmanen for sale. Ajattelin, että päästään Mikluun kanssa pelaamaan, mutta luin paperin uudelleen ja huomasin, että siinä luki Litmanen for sale. Ai jukran puju. Mut kuule hei, kuka sai sun pään nyt sit loppuun ja lopuksi kääntymään? Et kuuden vuoden jälkeen palaat maajoukkuissa. No, no kyllä se oli kiropraktikko Pöllönen, että pää kääntyi 180. Voi kuule. Tiedätkö sä, tässä vähän herkistyy, Jari. Saisko sua vielä halata? Kato, kun tiedätkö sä, viimeksi kun mä halasin, niin Kimbe, Timonen, Itti, ja tiedätkö sä? Mun selvä Itti, ja kyllä mä tässä oikein herkistynyt. Kaikki kertomaan tukeen. Ai, Jari.